Miten voit? Oletko kunnossa? Älä huoli. Ei tässä mitään. Mietin vain, miksi sä olet täällä. Minä tulin takaisin. Taisit pelästyä vai mitä? En, minä vain... Minä... Niin mitä? Anna olla. Olet oikeassa. Ehkä minä pakenen. Typerys. Et ikinä muutu. Miten niin, typerys? Inuyasha? Oh hei. Sinä olet täällä Kagome. Joten mistä olet ollut huolessasi? Tunnen itseni vain niin avuttomaksi. Lopulta minä jopa satutin sinua, Inuyasha, ja ajattelin, ehkä olisi parempi, jos sen pyörisi jaloissasi. Voisit lopettaa jo. Inuyasha, älä liiku, haavasi aukeavat. Minä tarvitsen sinua, Kagome. Etkö vieläkään tajua sitä? Kiitos. Inuyasha?